koska meillä on aina hienot vaatteet. Pojilla on puku, tytöllä taas uudet hameet. Jotkut tytöt ovat melkein kuin juotinukkeja. Eikä paljon puutu, että pojat ois joulupukkeja. Mut arvaat mitä? No tietysti sitä, että tärkeintä vaatteissa on, että ne kestää ja että niitä hyvä on. Kerran yksi poika tuli juhliin päällänsä rytky. Oli paidassa likaa, housut saumoissa rypyt. Ja sillä pojalla oli niissä juhlissa hauskaa, kun muut taas pelkästään pyhän puvun tahraa. Mut arvaat mitä? No tietysti sitä, et seuraavana päivänä tää jätkä yllähti. Oppilailla kouluun poikana hän pyllähti. Arvaat mitä? No tietysti sitä, että tärkeintä vaatteissa on, että ne kestää ja että niitä hyvä olla on. Se poika ei ollut koskaan muodin orja. Joskus oli tuttu ja sitten taas korea ja sorja. Mut hienoja vaatteita ei juuri koskaan tarvitse. Villapaita riittää kaikkia juttuja varten.